Jees, I have a thinking here, what day is today? It's Tuesday! It's Tuesday today! My dog is here. Here is my dog. He is the Black Murchan. Black Murchan is here. A rapsut. You like when I rapsut you in the under ear. So, yeah. And tomorrow is the new year. We have a here party time. Here is fireplace, here can we do food, coffee maker, here is the ice machine, here, oh, it's the Bacardi, it's empty, what the fuck, you can see the ice is in the Bacardi bottle, this is the magic bottle, when I drink this bottle, I don't have a girlfriend anymore, okay. Ai. Paska tokaassa kyllä kohta. Pitää pyykit viiä tuossa. Pyykit latto pessu ja saatana. Saatana sitten lähtee käymään paska tokaassa. Tuostahan me tarvittaa nyt pari euroa sinne tuossa nyt pituun pyykkikoneeseen. Siellä on Bruno tukikohdassa. Tukikohdassa kahtelilla. Eli lähdemme pyykit viien tuosta. Pesuainetta tuosta mukaan, homo color. Luin. Joo, kaapassa on käyty ja siellä rupes musta murjani. Mustamurjani on lempipuuhissa, elikkä syöntihommissa. Mitäs te, rakkaat katsojat, teette huomenna? Valaatteko te tinaa vain? Juotteko te olvia vain? Mitä? Pottukoiran ilta ihan avo, että kaverin kanssa otetaan vähän olvia ensin ja lähdetään käymään baarissa ja tanssattaa vähän siellä ja siitähän sen näköistä, että mitä tullut. Tulluko vaikka uusi tarinanurkka? Sitä ei ikinä tiedä. Mutta seuraava tarinanurkka ainakset on, jos minä herreen vaikka jostain semmoisen. Jos minä nyt herreisin vaikka joku katiskan luota ja siinä olisi paha paikka, niin se seuraava tarinanurkka, niin todennäköisesti voi tulla, että tullut ihan live. Jos sitä herreisi niin kuin joku hirveä akaapirista vaikka ja paskoa sinne kaikki, niin heti vaan puhelin ja sanoi, että hyvää huomenta ja vittu tilanne on nyt tämä ja näin. Se olisi vielä parempi, kun tulisi liveenä sitä paikan pieltä sitten se tarina. Pitääkin kertoa, eilen oli vähän semmonen vakavempi juttu tuossa. Oli salille tuossa menossa ja käveliksi. Minä katsoin, kun tien toiselle puolelle käveli semmonen ukko. Se käveli hyvin vaikka, semmosen etukenossa meni koko ajan ja sitten tuli risteysalueelle, että minä rupesin siitä niin ylittämään tietä sitten samalle puolelle kuin se ukko oli. Niin minä en edes kerennyt sen risteyksen yli, kun se kaatui nokalle sinne hankkeen. Minä sitten äkkiä menin sinne puolelle ja otin kainalosta kiinni ja nostin ylös. Niin se oli vanha vaari. Varmaan oli 70-80 välissä, niin vanha vaari oli. Onnes pietä lyönyt tämän mitta, kun se saa käsillä sen verran vastaan, kun se kuoatui ja Minä sitten vaarilta kysyin, että missä sinä asut ja se sitten näytti käydä, että tuolla päin ja siitä ei sitten ollut kuin parisattoa metriä. Minä sitten kainalan alta piin kiinni ja kuletin sitä sen 200 metriä ja vein kottisa. Se löytyi sitten talo siitä ja kato, että vaarilla on muuten kaikki kunnossa ja vaari pääs kottiin ja näin poispäin. Ja eilen oli aika pakkana, se varmaan kylmä ilma teki tepposet sille, että se ei rupesi jääkistymään niin, että se olisi vaikeeta se kulkeminen ja jalka ei ennen pitänyt. Ja kyllä se tommoselle vanhalle ihmiselle niin pakkanen purroa eri lailla. Ei veri kierrä samalla lailla kuin nuoremmalla. Niin ei siinä mitään, mutta niin kuin tässäkin tappauksessa minä huomasin, niin
Silloin kun se vaari kaatui, niin siitä tuli itellä työntekijä pyörän talutti, niin se vaan meni ohi. Ohi, että jaha, siinä näköjään ja vaari veti nokalle, niin ohi vittu käveli. Ei vittu aattanut, saatana. Sitten aatoja, mitä on siinä ristissä, ne kahtoi vaan ikkunasta sinne ihmettelivät, että no siellä on joku nokalla, että ei tässä mitään. Niin kyllä se täytyy sanoa, niin on se ihan saatana vaikeita joilla mennä aattamaan ihmistä, joka makko tulla pitkin pittu tämän pakkasessa perkele hangessa, niin ei niitä vittu aateta. Että joku korkeampi voimakas se minut aina johattaa näihin luo, niin kuin se mummo oli ja tämä vaari, niin onko se joku korkeampi voima, joka minut johattaa aina näihin luo? Että tuonne pakkasen, kun se olisi jäänyt tämäkin vaari makkoumaan muuten. Niin ei sinä voi vittu kuin ihmetellä, kyllä minua vituttaa, kyllä minua vituttaa tuomasta, ei vittu aateta, ei varmaan. Vaikka minäkin on tämmönen hulivili ja mikä on, niin kyllä minä nyt vittu menisin, jos sillä joku makko tulee kavulla saatana, niin kyllä minä nyt menen aattamaan ja kahtamaan, että mikä sillä on hätänä, niin mistä se niinku johtuu, onko ihmiset niin ylpeitä, vai mikä se on, että eikö sitä kehata mennä aattamaan, että mikä sinä nyt mättää vittu. En minä vaan tajua saatana. Mitähän se Bruno tulla kipittää? Mitäpä sinä kipität siellä? Hei! Nytpä minä tiedän, mitä se tekee. Nytpä minä tiedän, mitä tämä mustamurjani on tekemässä. Kahtokkepas, kun minä ostin nää tämmösiä. Se on näitä kyttemässä, tiedä kuule. On se! Se on näitä kyttemässä. Voi hyvää isää minun. Voi hyvää isää minun kanssa, Bruno. Mistä sinä tiesit, että siellä sinä kun vaikka sinä olit syömässä, niin sinä huomasit, että siellä on tämmösiä, niinkä? Olet sinä kuule melko ovella ukko. No ota se. Noi. Kylläpä osas. Siinä se näki, että mitenkä se hyppäi sinne. Tähän on jo mitä tahva ruokkoa tähän unohtuu, niin ne on varma, että ne on mustamurjani nuomassa.